Ja tästä maljasta tänään pelataan. Rullakiekon SM-liigan toinen finaali täällä Haka kakkosessa. Vieressä Veikkojen puolustaja Petri Partanen. Veikot otti ensimmäisen kiinnityksen keskiviikkona Lapinlahdella. Millä eväällä voitto tuli? No Lapinlahdella pelattiin semmoinen fiksu peli ja puolustettiin tarkasti ja käytettiin ne paikat, mitä meillä nyt oli sitten käytettävissä. Ja pelasi kyllä KV:kin fiksusti. Se oli kyllä tosi tiukka peli, että 5-3 päättyi. Se olisi voinut mennä ihan kummin päin vaan. No tänään on mestaruus katkolla. Mitkä eväät tämän illan peliä? Minkälaista peliä on tiedossa? No toivottavasti vauhikasta peliä. Ja kyllä mä luulen, että molemmat joukkueet taas lähtee puolustamaan tarkasti. Ja meillä on nyt semmoinen tavoite, että pari kertaa ollaan ollut tässä samassa tilanteessa. On mestaruus ollut katkolla täällä ja aina ollaan hävitty. Et tultiin vähän niin kuin ryöstöretkille nyt tänne ja haetaan poika kotiin. Rullakiekko ei kaikille Leijonat Liven seuraajille ole niin tuttua. Mihin kannattaa katsojien tänään kiinnittää huomiota? No tää on ehkä vähän semmoista enemmän niin kuin kiekollista peliä. Et välillä saattaa olla, että niin kuin on semmoinen seesteisempi vaihe menossa pelissä, mutta siinä haetaan sitä, niin kuin sitä maalipaikkaa enemmän. Ja tässä tulee sitten enemmän maalipaikkoja, mitä vaikka niin kuin lätkässä. Että yleensä ne tilanteet on sitten ylivoimahyökkäyksiä ja niitä sitten päästään päättämään parhaan mukaan ja taitojen mukaan. Monet miettivät eroavaisuutta rullakiekon ja jääkiekon. Varsinkin toi luistelu on joillekin, varsinkin jääkiekkoille, hiukan hankalaa. Mitä mieltä itse olet? Mikä on nyt pitää ottaa huomioon, kun lähdetään rullaluistimilla luistelemaan? No tietysti tämä on vähän erilaista, että tässä on kitkaa vähän enemmän ja sit jarruttaminenhan se on se kaikkein niinku vaikein yleensä, että jos tullaan niinku lätkän puolta ensimmäistä kertaa kokeilemaan, niin se jarruttaminenhan se on, että se on vähän eri tyyli, että pitää olla jalat vähän enemmän leveillä ja vähän persettä vähän alemmas ja silleen niinku pitää olla se painopiste alhaalla ja oikeastaan uskaltaa vaan, niin kyllä se sieltä sitten tulee. No niin, ja nyt Leijonat Liven seuraajat, Partasen Pete luvannut vähän näyttää, että näytäpä nyt, että miten mennään. Kyllä onnistu sultakin, Teemu. Ihan varmasti. Ja Leijonat Liven seuraajat, hei, kello 20. Tervetuloa seuraamaan. Katsotaan, meneekö Ranemalia tänään jakoon vai jatketaanko huomenna Lapinlahdella. Veikot vuorostaan omaa hyökkäyksen maalin eteen paikkaan, mutta Taponen nappaa sitä torjunnan. Ei nappaa enää toisesta tilanteesta. Veikot siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Maalin tekijä, onko se Petri Partanen, joka siellä maalin edestä kiekon verkkoon suuttui? Hirtala taisi olla. Näin olikin, paikka. Kyllä. Marko Virtala siellä on maalintekijän roolissa. Veikkojen varakapteeni. Perässä tehtiin 3 maalia, 2 seuraavaan ei yhtään. Että siinä ja mietin. Sieltä Noni. Tulee 2-0 jo heti perään. Arto Kejonen iskee, voi Veikot 2-0 johtoon. Ja kyllä tässä jos alku mentiin tarkkaalle, niin nyt alkaa sitten tapahtumaan. Ihmettelen tuota KV:n seisovaa puolustusta. Eivät reagoi ollenkaan irtokiekkoihin, että nyt näyttää, että ei ole vanhat miehet vielä oikein heränneet peliin, että ylivoimajoukkojen pitää niin sanotusti puhdistaa hyökkäysalue, eli kaikkien pelaajien pitää samaan aikaan olla pois hyökkäysalueelta, ja jonka jälkeen no sinne niin voidaan mennä. Siinä onnistuu KV sitten, ja nyt peliin tullaan mukaan, ja jos oikein, no ei, kyllä se jälkimmäisen 1.5 minuutin aikana tuli, joten se ylivoima on sitten KV:n osalta siinä, mutta ylivoiman hankkinut Olli Henriksson lataa kiekon verkkoon ja tilanne on 1-2. Erittäin hyvä ottelun kannalta, eli KV sai kuparisen rikki. Kyllä, Markkanen on Aki Tuomisen ohella ainoa pelaaja, joka on ollut vielä mukana siitä ensimmäisestä kaudesta 1999, kun Rullakiekko SM-liigaa pelattiin. Ja samalla soi verkko sitten toisessa päädyssä ja Veikot siirtyvät 4-1 johtoon, tai Veikot siirtyy 4-1 johtoon. Ja, anteeksi, niin 3-1 johtoon tietenkin ne. Ja nyt vissi asioiden edelleen. No meinaatko, että Veikot tekee myös neljännenkin maalin? Rupesin ennustajaksi samalla. Janne Laakkonen nähdäkseni maalintekijänä nyt. Ja nyt laukaus tulee. No nyt on tonttia kovella. Lohtander pelaa vielä takaisin ja saa vielä kiekon itselleen. Kyllä, että Lohtander maalin tekee. Aikamoista namuttelua siitä Järvenpäältä ja Lohtanderilta, mutta kyllä nämä kokeneet herrat tietävät, mitä tekevät. 10 vuotta sitten Järvenpäällä olisi lähtenyt veto heti saman tien, mutta nyt on vähän kunnostanut enemmän syöttelijänä. Kokemus tuo malttia. Päästi pääsee Veikot kääntämään. 3-3 vastaan tulee vieras joukkue.
Maalin takaa sitä syöttöpaikkaa etsitään, se löytyy maalin eteen ja kyllä sieltä maali tulee. Tarpeeksi kun katsoo, niin Janne Laakkonen löytää maalin edestä. Mertasen maalin edestä hyvin hiipi sinne boksin keskelle ja siihen kahden pelaajan välistä syöttö. Ja Mertanen hyvä maalintekijä tuosta boksista ja ykkösellä sisään. Tässä hyvä esimerkki myös siitä hyökkäyspelin pelipaikattomuudesta. Pakin tontilta Mertanen sinne maalin eteen hiipii. Ottelun puoliväli lähestyy varsinaisen peliajan osalta ja Veikot tiukasti johtoasemassa kiinni. Ylivoimaa jäljellä vielä puolisen minuuttia. Ei ole enää ennen Veikot lopettaa sen ylivoiman tällä maalilla. Petri Partanen iskee Veikot 5-2 johtoon. Juuri meinasin sanoa, että Veikot sai nyt ykkösylivoimansa kehiin ja ei siinä kestänyt kuin 10 sekuntia. Taas soi. Petri Partanenkin kyllä aika kova tekijä. Kun tuolta tontilta laukomaan pääsee, niin ei mies ihan kovin usein siitä epäonnistu. Pelamo lähtee nousuun ja laukoo. Komea maali. 3-5. Kyllä oli sellainen maali, että se saattaa sitten luoda uskoa kotijoukkueeseenkin. Monta kertaa saattaa yksi pieni ratkaisu kentällä tehdä sen, että sitä uskoa lisää tulee. Ei pääse tuota Aallon lättyä laittamaan verkkoon. 10 sekuntia rangaistusta jäljellä. Ja sitten tulee maali sinne. Pistää Henriksson kiekon ylähyllylle ja näin KV on maalin päässä. Kyllä tästä aikamoinen peli vielä saadaan. Kyllä, meinasin juuri sanoa, että ei veto lähtenyt heti, mutta jos tommosen vedon laittaa pienen haltuoton jälkeen, niin sitten se on ihan ok. Kyllä, sitten voi rauhassa haltuun ottaa kiekon, kun tollasen pistää. Aalto maalin eteen ja se tasoitusmaali tulee sieltä. Peli on tasan ensimmäistä kertaa sitten ottelun alun jälkeen. 5-5 lukemat siirretty rangaistuksen aikana. KV tässä johtoon siirtyy. Nyt oli malttia rakentaa rauhassa ja hieno ohjuri maali edestä. Eli kyllä rakennettu maali. Ja Aaltoko siellä sitten viimeisenä oli ohjaamassa. Järvenpää pääsee nousemaan hyökkäyspuolikkaalle. Sitten Koivula laukoo maalin! KV johtaa 6-5 ja siirtyy ensimmäistä kertaa tässä ottelussa johtoon. Se tietysti riittää, jos ottelun loppuessa ottelua johtaa, niin sillä nyt on mitään väliä, mitä sitä ennen tapahtuu. Mutta joka tapauksessa Koivulalta komea rannen laukaus ja KV 6-5 johtoon. Komento KV-leiristä. Taisi tulla jopa kentältä. Sitten haetaan tyhjiä ratkaisuja. Sinnekö se menee? Kyllä se menee! Se on 7-5, 58 sekuntia jäljellä, joten en uskalla luvata vielä ratkenneeksi peliä, ei, mutta kyllä on nähty nousuja tästäkin tilanteesta, mutta iso askel. Oli Riakolta kyllä hieno, rauhallinen kääntö, eli kyllä tiesi mitä teki. Kyllä täytyy sanoa, että Taponen on ollut mies paikallaan tässä lopussa ja kyllä, aivan voiton KV:lle näillä huipputorinoilla. Aivan ehdottomasti, ei mitään pois Veikkojen kirjasta, kyllä Veikot hyviä tontteja ovat pystyneet rakentamaan. Tilanne toisensa jälkeen, mutta Taponen ja uhrautuva puolustus siinä edessä on hommat hoitanut ja viimeistely toisessa päässä huomattavasti tehokkaampaa kuin toisessa päivänä Lapinlahdella ja se tietää sitä, että huomenna kello 16 alkaen ratkeaa tämän kauden Suomen mestari rulla kiekossa. Jaa, Salami perillä. Lapinlahden jäähalli. Jaa, KV on saapunut perille. Tuukka Suoniemi. No. Miten matka meni? Kyllä meni erittäin hyvin, että varustauduttiin erittäin hyvällä valmistelulla tähän ratkaisevaan peliin. Menikö paremmin kuin tuolla alakerrassa? Kyllä tuossa ylhäällä oli aika mukavasti, että huoltohan on Suomen paras KV:lla, että ne oli laittanut kyllä parasta pöytää. Oliko korttirinkiä tällä kertaa? Ehdottomasti oli ja kokemus oli valttia. Tässäkin. Kyllä. No mitä peli edessä, ratkaiseva peli, millä fiiliksillä? No sillasta tultiin taas eilen kerran ja koskaan ei olla hävitty ratkaisevaa finaalia täällä tänään. Eli hyvillä mielin lähdetään pelaamaan. Selvä. Tästä lähtee kello 16. Leijonat live
ja Vuorella Veikkojen koppi meinasin kyllä kaataa tuossa ulkona olevat varusteet. Tervetuloa tänne Vuorella Veikkojen pelikoppiin. Täällä valmistaudutaan ratkaisevaan SM-finaaliin. Ja täällä on tuoksu. Onko tämä tuoksu kenties menestyksen tuoksu vai mikä täällä tuoksuu vai onko se perussuomalainen hiki? Nyt etsitään täällä Veikkojen kapteeni Tomi Penttinen. Mikä tämä tuoksu täällä on? Joo, menestyminenhän täällä tuoksuu ja voittaminen selkeästi. Teillä perinteitä tähän voittamiseen on. Tulee mieleen 2 vuotta sitten suunnilleen samoihin aikoihin 3. finaali ja silloinkin oli vastassa KV Rollers. Mitä muistoja tuosta pelistä? No muistan sen kakkospelin Tampereelta. Lähdettiin kovalla uholla sitä sinne ratkaisemaan ja kuten nyt eilen, niin lunta tuli tupaan oikein kunnolle. Ja mut siitä itse ratkaisupelistä, niin se oli täysin meidän peli sitten. Saattiin kaarattua itsemme siitä riviin takaisin ja hoidettiin se katkaisupeli ja sama mentaliteetti on tänään hoidettu. Aika paljon menestystä tullut aikaisempina vuosina. Mahtuuko palkintokaappiin vielä lisää mitalit? Kyllä mahtuu. Meillä on Vuorella ala-asteella palkintokaappi, missä esitellään Veikkojen pokaaleja. Ja just on laajennus suunnitteilla. Kyllä, sinne mahtuu. Eli Ranen paikka on ensi kauden siellä? No joo, siellä. Ei Tampereella, kyllä siellä on. Selvä. Mitäs muuta täällä on? Täällä on nuorempaa polvea tullut kanssa Veikkoja kannustamaan. Kerropa nimes. Niklas. Niklas, miten tänään käy? Mikä on lopputulos? Veikat voitto. Onko selvä juttu vai onko tiukka peli odotettavissa? No, tiukka. Paljonko on lopputulos? Mikä veikkaus? No, Voitto riittää. Voittohan se tärkeintä on, eikö niin? Hyvä. Ja kannustusta riittää, eikö niin? Kyllä. Hyvä, ja tästä eteenpäin. Joo, on näköjään. Pakka on tiivis. Kyllä. Ja KV nostaa hyökkäystä seuraavana. Järvenpää. Nostadirin mailla takerittuu sinne Saarelaan, mutta ja sieltä tulee maali! Kylläpä sinne nukkuu nyt Veikkojen puolustus, että... Se on Sami Järvenpää, KV varakapteeni, joka nappaa kiekon tyhjiin käytännössä takaa tolpinta. Ja KV siirtyy ottelussa 1-0 johtoon, ajassa 5-51. Kyllä, oma laukaus ja hyvin seuras ripari. Puolustus ja ei. Hieman haiskahti väärälle vaiholle, mutta ei tuomari tätä vielä pois. KV jatkaa hyökkäystä. Oi, sinne menee. Elaamo. Ja sinne menee! KV 2-0 johtoon. En tiedä, Veikat kyllä nyt nukkuu aivan täysin, että loistava syöttö pelaamalta ja Henrikssoni saa putata käytännössä tyhjiin kiekon, että Samuel oli jälleen voimaton, nyt pitäisi kyllä Veikkoja herätä. Ei löydä omia ja KV kääntää nopeasti. Tässä KV on erittäin hyvä. Anttila tulee 2-1. Ja kiekko maaliin! Henriksson saa viimeistellä Anttila hienosta syötöstä 3-0 tauluun. Joo. KV pelaa todella järkevästi tällä hetkellä. KV jatkaa siitä mihin eilen jäi, niin jatkaa myös Veikotkin. Että... Yhteen vaihtoon. Ei huono vaihto. Ei ollut hyvä vaihto. Oli aikalisia ja rivi kuntoon. Jatkuuko samanlaisella? Kyllä. Toivotaan. Nyt pidetään oma pää puhtaana, tehdään pari kaappia ja lähdetään kotiin. Ja takaisin yläkertaan. Ja Veikot näyttää ottavan aika lisän tähän väliin. Ensimmäinen erä pelattu ja KV:lle 0-3. Kyllä. Siellä varmaan Veikot lähtee aika aggressiivisesti hakemaan nyt kaverismaalle. Kentän mennä. Ja alakertaan. Täällä Veikkojen penkin takana valmentaja Matti Hämäläinen ohjeistaa joukkuetta. Täällä vaan kovalla vaihda ja kohaastoa kutia. Kyllä. Tuolta boksia vastaan vitun vaikea. Eilenkin tuli lukuisia paikkoja sillä viisi. Täällä oli yksi mies. Täällä tehtiin ylempää haasto. Ja perässä vauhdilla pääsi aina täältä ampumaan, jopa nousemaan. Joo. Vauhkottu tilaisesti. Joo. Yksi No Matti, yllättikö KV:n alku?
No, yllätti ja ei yllättänyt. KV on kova joukkue, kokenut joukkue, mutta tota niin, meillä on vähän itse enemmän siitäkin, että itse oltiin vähän uinuksissa. Miten peli käännetään? No, maali kerrallaan. Ei se auta kuin uskoa omaan tekemiseen vaan. Ja pojat jatkaa kommentointi yläkerrasta. Kander. Koivula. Pelaa oikealle, sieltä rumpu jatkaa pyörimistä. Aha, Järven takana keskeen ja se on 4-0. Se on Jesse Pelaamo, joka maali eestä saa tyrkätä kiekon pussiin Järvenpäältä. Hieno esiintyy maaliin. Kyllä. Se oli tamperelaisten Vesa Viitakoskihan tota punnersi silloin aikanaan paljon tota. Kyllä. Pelataan tuohon syvälle maaliviivalle ja sitten punnotetaan perseelle tuosta ja nostetaan kiekko. Kyllä, tutunäköinen maali. Kyllä, oli hieno yksilösuoritus Pelamolta. KV jo 4-0 johtoon, ylivoimalla. Pelamo Jesse, aika hieno ylivoimamaali. No, aika hyvän syötön antoi tuo Järvenpää tuohon, että pääsin nousemaan noin vapaasti maalille, mutta ei mitään, seuraavaa vaihtoa. Oliko tämä ihan suunniteltu kuvio vai tuliko ihan selkäytimestä? Ei me näitä suunniteltu, mutta kyllä me pelataan vaan vaistoilla. Näin KV maali tekee Jesse Pelamo. Tää Partaselle nyt on tilaa, mutta taas kiekko karkaa ja KV 2-1 hyökkäyksen välittömästi. Pelamo. Ai, kun kisuttelee kiekko etuylänurkkaa. Todella upea malttia Jesse Pelamolta ja ei anna armoa Samu Arasvaaralle tässä tilanteessa. Nyt pitäisi väikkojen kyllä reagoida jollain tavalla. Maalivahdin vaihtunut ei välttämättä auta, mutta jotain kokoonpanon muutoksia tai jotain pitäisi tehdä. Että... Joo, ei tuossa Airasvaaraakaan sinänsä voi syyttää. Taululla 5-0. Ja taas Pelamo Jesse. Päästään aika hyvin 2-1 siinä. Niin. Oliko harkittu ratkaisu? No, kyllähän tuossa vähän aikaa harkitakin, kun noin hyvin päästiin 2-1. Puolustetaan vaan hyvin, kyllä paikat tulee tolle. Aika näyttävä maali oli kyllä, että hieno. Tuleeko vielä kolmasen hätrikki tälle päivälle? Saa nähdä, ei muuta. Tämä on paikka. Pomppiilla vaan yli ja nyt on Veikola 2-1. Tuomas Kiiskinen, Virtala. Ja sinne menee! Se on Marko Virtala, Tuomas Kiiskisen syötöstä, joka kaventaa ottelun ajassa 8-21 yhteen viiteen. Tästä taitaa saada vielä peliaikaiseksi. Kyllä, juuri näin. Eli kokenut Järvenpää hukkaa kyllä halvasti kiekon tuossa hyökkäysalueella. Ja Kiiskinen haistaa tilanteen ja hyvä 2-1, hyvä syöttö Virtalalle. Hyvin oli Taponen mukana, mutta taisi porata jostain kainalaisesta maaliin. Että... Ja viikot sai avausmaalin. Maalitekijä Marko Virtala. Erittäin tärkeä avausmaali. Joo, ihan hyvä, että saatiin hanat auki, kyllä se tästä lähtee. Kääntyykö peli vielä? Todellakin. Ja näin uskoo Virtalan Marko. Erätauko, summeri soittaa. Ja joukkueet koppeihin ja kaksi erää taputeltu S-finaalien game kolmosesta. Nyt otetaan vähän happea ja palataan kolmanteen erään. No niin, erätauko, Veikot KV, 1-5 tilanne, Tuomas Kiiskinen. Mikä nyt mättää Veikkojen pelissä? No ei siinä mitään ihmeitä, maalin teko paikoista sisään. Vastustaja on tehnyt kyllä joka paikasta. Ei tässä kaksi erää jäljellä, niin ihan tarpeeksi aikaa. Niin, rullakiekossa tapahtuu todella nopeasti. Olitte eilen itse johdossa kolmella maalilla ja peli kääntyy. Käykö nyt samoin toisinpäin? Eiköhän se tuosta käänny. Katsotaan tuolla semmoset keitot tuolla erätauolla, että se kääntyy. Ja mä aika varmaan, että me tästä vielä mestaruus otetaan. Selvä. Saas nähdä, miten käy. Onnea matkaa. Otetaan sitten Suoniemen Tuukka. Tuukka ehti jo tänne toiselle puolelle. No niin, Tuukka. Miten nyt? Kaksi erää pelattu taululla, 1-5 lukeman. No joo. Ei ehkä oikein odotettu tulos tässä kohtaa peliä, että vastassa kuitenkin sitten sarjan vaarallisin joukkue nousee ja tekee paikoista, että aika paljon on töitä vielä edessä, että vaikka on turvallisen näköinen johto, mutta se on rullakiekossa kaikkea muuta. Se on juuri näin. Eilen oli toisinpäin, te nousitte ahdingosta ja miten nyt te estätte, ettei Veikotte samaa? No, kyllä tämä nyt on aika lailla halusta kiinni enää, että järki mukana ja tahto, niin
niin tää on tehtävissä tänään tää homma, että jos ajatus katoo eikä halua voittaa, niin silloin tämän peli onnistuu vielä sössiin. Ainakin tänne katsomoon näytti siltä, että erittäin uhrautuvaa peliä oli koko joukkueelta. Tätä ei ole näkynyt niin kuin aina KV-pelissä. No joo, että ehkä nyt tietysti meillä on tyypillisesti ollut ehkä enemmän ratkaisijoita rosterissa ja sitten muut ehkä vähän odotellut, että ratkaisijat tekee. Ja tänään ei ollut sitten sitä autuutta, että voi odotella, että kaveri tekee töitä, niin täytyy kaikkien tehdä. No niin, onnea matkaa ja me antaa pojille ohjeita sinne koppiin. Jättää lappalaiselle. Lappalainen yli puolen kentän takaisin Virtalalle. Virtalalla on tilaa nousta. Ampua! Maali! Marko Virtala numero 14 ja ottelun toinen maali hänelle. Marko Virtala yrittää ottaa tässä Veikkoa vähän reppuselkään. Kyllä, loistava yksilösuoritus. Siinä oli hyvä hyökkäyksen lähtö Veikoilta. Pelattiin tuonne taskuun tuonne laittaan kiekkoa. Virtala pääsi punnertaan, leikkasi hyvin keskeen. Laadukas laukaus tuonne maalivahdille pahan paikkaan levyalaseen. Tästä saa vielä ottelu, Mikko. Kyllä. Olet aivan oikeassa, Petri Tiainen. Asti uskotaan, mutta kyllä 7.39 pelattu kolmatta erää. Veikot, toinen maali ja taas sama kaveri, Virtalan Make. Moro. No, päätit laittaa sisään. Joo, kyllä se rupee uppoa sinne pikkuhiljaa. Vetoja vaan tarvitaan lisää. Kyllä, sinne vaan. Ja me uppoa. Menee. Ettei siellä irtokiekko pyörii, Hyvärinen kaivaa kiekon kulmaan, josta KV nappaa irtopalan pois. Ja iso vastahyökkäykseen Henriksson jättää taaksesta Anttila vetoja, nyt uppoaa helposti. Nyt uppoaa vähän turha helposti, kaukaa lähtenyt Anttila laukaus, menee verkon perille ja KV-ottelussa 6-2 johtoon. Joo, nopeasti lähti KV kääntämään peliä ja hieno sisäajo Henrikssonilta ja jättö siihen. Kyllä tuli pikkusen valkoinen liian syvällä maalissa. En tiedä, eikö nähnyt laukausta vai mitenkään, mutta luvattoman helposti kyllä meni kiekko maaliin. Ja alakertaa. Ja KV kuittaa heti. Janne Anttila, aikamoinen veto. Sattu kerrankin lähteä. Eikö usein tapahdu? Harvemmin tällä kaudella. Saas nähdä, mitä vielä tapahtuu. Tuleeko viikot vielä? En usko. Saarela. Viivaan Partaselle. Kiiskiselle. Kiiskinen pitää kiekkoa. Ottaa Otto Saarelan mukaan vasemmalta. Otto heittää lätyn maalille ja siellä hakkaa kiekon maali! Se on Mika Hyvärinen! Ja Veikot mukaan peli 3-6. Se on todella tärkeä maali Mika Köyri Hyväriseltä. Kyllä. Tilanne 3-6. Mika Hyvärinen maalintekijä. Oli aikamoinen tahtomaali siinä maalin edessä. Nyt vielä tässä kysellään, tuli, mitä siinä tapahtui. Erotuomari Virta tulee siihen vielä selvittelemään asioita. Mika, aivan loistava tahtomaali. No joo, siellä tuli vähän komposittia leukaan ja ohimo, mutta ei siinä. 3-6 vielä aika. Tullaan vielä. Ihan varmasti, ei ole mikään hätä. Ja samanlaisia tahtomaaleja tarvitaan lisää. Just näin. Täällä KV:n penkin takana aika rauhalliset mietteet vielä. Manageri Jari Saloniemi. Mitkä mietteet? Yksi siellä jäljellä. Meidän pitää uskaltaa pelata ja sitten se, että meidän boksin on oltava kunnossa. Että Veikko pääsi tuossa pari painaa, mutta meidän pitää vaan uskaltaa pelata. Ja tiukka boksi siihen ja homma hoituu. Kestääkö Taponen loppuun asti? Kestää. Aika rauhalliset mietteet täällä penkin takana. Jopa Tuukka Suoniemi on aika rauhallisen oloinen. Ottaa vaan hörpy juomaa ja katsotaan mitä tapahtuu. Yksi jännittävä erä jäljellä. Lappalainen tuo kiekko yli puolen kentän. Lähettää maalille, josta ohjuri ja kiekko on maali viivalla. Äsidellä, oliko maali? Rangaistuslaukaus, siellä siirretään maali. Markkana siirtää kiekon kädellä, vai onko maalin siirtämistä? Tahallinen maalin siirtäminen minun mielestä tässä kohdassa ja mennään rangaistuslaukauksessa. Veikot toimitti kiekko jo sisään tolppaan, mutta ottaa pari potkua, ottaa kiekon lapaa. Mika Hyvärinen tulee
yrittää laittaa, mutta Taponen ottaa varmasti pois palainen. Tuo kiekko yli punaviivan. Pelaa laittaa Virtalalle. Virtala. Maalineet. Matti Tiihonen on paikalla siellä maalin edessä. Ja tekee maalin. Joo, hieno peli Veikolta. Ja puolitoista minsa jäljellä ja kaksi maalia. Peli ei ole Mikko vielä missään tapauksessa ohi. Kyllä näin on. Tuu. Ja mennään laakerin. Ja niin, sillä kävi Veikot ylivoimalla kahden maalin päähän. Hämäläisen Matti, tullaanko vielä? Vielä tullaan. Mikä on viime hetken ohje pelaajille? Ei kai sinä, tunteella vaan. Ei tässä hirveetä ohjata enää. Elikkä tunteella vaan, saas nähdä mitä tapahtuu. Yläkerta. Ja kiitoksia alakertaan. Nyt takaisin kiihkeä neljän erään pariin tähän. Minuutti. 10 sekuntia otteluaikaa jäljellä 4-6 taululla. Lappalainen toimittaa, ohi menee. Nämä pitäisi saada Petri nyt rautojen väliin nämä laukaukset. Kyllä, laukauksia vaan. Ja siellä se kiekko pomppii jälleen, pomppii KV:n maalin taakse, jossa Virtala voittaa irtokiekon Saarelan kautta kulmaa Kiiskiselle. Kiiskinen lappalaiselle ja kiekko pomppii mailan yli ja sitten iskee. Hirveä kyytiä Koivula perään, haluaa tehdä ratkaisevan nyytin, ei pääse kiekkoon, lappalainen Kiiskiselle. Kiiskinen poikittain KV:n mailoista kiekko kulmaan, Saarela hakee maalin edestä Virtalaa, mutta KV:n pelaajat blokkaa. Ja tässä nyt käy Mikko sille, että aika loppuu. Kolme tsekkaa jäljellä. Kyllä, tällä hetkellä kello käy KV:lle vahvasti. 25 sekuntia jäljellä, kun Veikot lähtee seuraava hyökkäyksi. Nyt tarvitaan laukaa välittömästi, koska tarvitaan vielä kaksi maalia. Sen varmasti jätkät tietää, mutta kulmaa se kiekko menee. Ja tämä on KV:n onni tällä hetkellä. Ja KV katkoo kiekon. Ja KV on Suomen mestari 2018. Se voidaan nyt sanoa, kun Markkanen tulee kiekon kanssa hyökkäysalueelle. Syöttää viereen, josta Joni Muikku naulaa ottelun numeroihin 4-7. KV Rollers Tampereelta tulee voittamaan Suomen mestaruuden vuosimallia 2018. Ja tämä varmasti KV:n porukalle maistuu. No kyllähän sen näkee KV-aitiosta. Kyllä tässä jos jollekin porukalle suo tämän Suomen mestaruuden, niin se on kyllä KV. Että nämä samat kaverit on hävinnyt monta vuotta putkeen tämän finaalin. Että näkee kyllä aitiosta, että siellä osataan oikeasti arvostottaa. Kyllä, ja tämä KV:n kausi on ollut semmoinen tuhkimotarina, voisi sanoa, että ihan viimeisissä peleissä ratkaisivat paikan vasta pudotuspeleihin ja puolivälierissä olivat pari-kolme maalia takana. Tulivat rinnalle, tulivat ohi, paha lampea vastaan, olivat välierissä 1-0 tappiolla. Otetaan 8 sekunnin kohdalla tulivat tasoihin, ohi. Ja nyt KV Rollers on Suomen mestari vuosimallia 2018. Onneksi olkoon KV Rollers. Niin kuin juuri sanoin, meni tämä porukka, että tämä mestaruuden ansaitsee. Tämä kuitenkin Veikot ja Pahalampi tässä nyt on viime vuosina voittanut, niin kiva nähdä KV:kin voittajan. Kyllä, se on just näin Mikko. Ja kahtolta joukkueen ikärakennettakin, että hienoa vielä, että Markkaset ja Harjumäet ja Järvenpäät ja kumppanit pääsee nostamaan ranemalia. Kyllä. Ja näitä jätkiä kun katsoo, niin jotenkin tuntuu siltä, että ei ole välttämättä tässä viimeinen kerta. Ei, missä tapauksessa. Eihän näistä kavereista huomaa, että ikä alkaa olla jo lähempänä 50. Kyllä, ja niin kuin tänään ottelupöytäkirjaa tässä katsotaan, niin puolustajien keski-ikä oikeasti on 43 vuotta. Kyllä. Täytyy hattua nostaa todella isosti KV Rollersille ja näille kokeneille jätkille, jotka on tehnyt paljon duunia tämän eteen. Sieltä puuttu tänään Jouni Aalto, sieltä puuttu Markus Jokinen ja NS-tähtipelaajat joukkueesta, niin ne vaan pystyy tällä normaalilla omalla rutiinilla niin hoitamaan niinkin kovaa kuin vuorilla Veikot. Kyllä, se on just näin Mikko. Sieltä ruvetaan pikkuhiljaa menee kentän laijalle. Teemu Vanhala on tuonut MVP-pokaalia jo kaukaloon ja alkaa palkintoseremoniat pikkuhiljaa. Kyllä. Myös tässä vaiheessa haluan kiittää jo omalta puoleltani teitä kaikkia rakkaita katsojia tästä lähetyksen seuraamisesta. Minulle Petri Tiasella on ollut täällä erittäin mukavaa teidän seurassa. Toivottavasti olemme voineet antaa parhaan mahdollisimman kuvan kullakiekkojen finaalista tänä vuonna. Joo, kiitoksia. Kiitoksia sinullekin Mikko. Kiitoksia erittäin paljon.
Siellä Juha Taponen ansaitusti vähän ennakoitinkin, että tullaan palkittamaan, jos KV voittaa mestaria. Ekassa erässä taettiin aloittaa tämä Taposen hehkuttaminen ja ei oltu väärässä tässäkään asiassa. Sinun pitäisi varmaan, Mikko, mennä tuo mitali hakemaan tuolla. Joo, minun täytyy varmaan lähteä tänne kaukalon laidalle nyt pyörimään. Niin joo, me tarvitellaan tätä eläkepakettiin ja palataan asia sitten ensi kesänä finaalissa. Kyllä, ensi kaudella jatketaan, rakkaat. Hyvä. Okei, ystävät. Morjesta. Morjesta, morjesta. 30, Juha Taponen, 31, Ville Marttila, 2, Tuukka Suomiivi, 6, Heikki Onnikki, 13, Janne Anttila, 14, Sami Järvenpää, 15, Sami Markkanen, 18, Kari Rotander, 20, Joni Huikku, 23, Jesse Pelamo, 24, Viljesper Koivula, 26, Olli Henriksson, 33, Sami Lahtokuo, 44, Jani Harjumäki. 35, Mikael Heikko, 4, Vili Palola, 6, Jyrki Rantala, 8, Markus Jokinen, 9, Juho Jokiherkki ja 22, Jonne Riekko, 26, Risto Halenius, 27, Lauri Hukkanen, 27, Jarkko Mäkisenä, 29, Jouni Aalto. Joukkueen johtajat Pentti Saloniemi sekä Jari Saloniemi. Päävalmentaja Hannu Leikkanen, maalivahtivalmentaja Jyrki Rantala, huoltaja Kari Leikka, manageri Jari Saloniemi. Puolustamisessa varsinkin. Paljon kuri alasemmin puolusti kuin myö ja teki tarvittavat maalit. Sekä ei oikein meiltä tänään onnistunut, niin kaverille ansaittu voitto ja ansaittu mestaruus. Ei nähty sitä normaalia Veikkojen peliä tänään. Mistä se johtui sitten? Että oliko ennakkoasetelmat ehkä puuttui paljon KV:ta runkopelaajia, niin oliko se jotenkin mielessä? No, en usko. Ei ainakaan semmoista asiaa käsitelty meillä, mutta en sitten tiedä, että onko pelaajien mielessä ollut. Mutta ei, oliko KV:llä sitten vähän yhtenäisempi nippu tavallaan, kun puuttu muutama kovan luokan pelimies. Mutta ei asiaa meillä mietitty millään tavalla. En tiedä, minkä takia ei saatu parasta irti. Tää ei ollut parasta meidän peliä tietenkään. Tällä kertaa näin. Joo, kyllä KV uhrautuvasti kyllä puolusti omaa maalia. Taponen sit oli tänään aika loistava. No joo, vastustajan maalivahti oli liian hyvä tänään. Tai sitten meidän yritykset oli vähän huonoja, mutta loistava maalivahti oli siellä. Ei saatu tarpeeksi montaa kertaa kiekkoa. No mutta ensi vuonna uudestaan ja silloin hopea kirkastuu kullaksi vai mikä on mielessä?
No joo, kyllähän se varmaan ensi vuonna tavoitteena taas on, kun nyt on kaksi kiperää finaalitappiota takana, niin ensi vuonna yritetään uudestaan taas. Okei, mutta onnea OPEAsta kuitenkin. Kiitos, kiitos. Ja täällä KV Rollers juhlii. Otetaanko tänne kapteeni Jari Harjumäki? Tuppa tänne näin. Mennään tähän vähän. Peruutetaan, niin kamerakin näkee. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Loistava fiilis. Siitä on aika pitkä aika, kun viimeksi oli kultainen mitali kaulassa. Jokuisia vuosia. Tätä on harjoitettu näitä loppuotteluita. Mutta nyt se tuli taas 7 vuoden jälkeen. Missä ja mikä nyt teki KVsta paremman joukkueen kuin Veikot tänään? Kyllähän me nöyrästi puolustettiin, että ja Taponen hoiti loput. Luot oli kova Tapo tänään. Oli, ja vanhoihin miehiin. Aika hyviä nuoriakin teillä on, Pelamo Henriksson siellä, jotka paransi tässä finaali edetessä ja ottivat vastuuta nyt, kun Jokinen oli pois esimerkiksi. Kyllä, ja kyllähän toi jokainen noista nuoristakin ansaitsee, että hienosti pelattiin, ei tässä muuta. Mutta jotenkin niin kun näkee, että en ole näin uhrautuvaa KV:tä nähnyt tällä kaudella, että siellä jopa Ahmavuokin heittäytyi kiekko eteen. No hei, jos me tänne päästiin vaikeuksien jälkeen, niin mitä sitä suottaa kaikki peli? Tuliko itselle yhtään mustelmaa? Ei tullut, mä kattelin tilanteet hyvin. Ei mitään, lähdin juhlimaan, onneksi olkoon vielä. Kiitos! Odotetaan sitten vielä tietysti legendaarinen mestaruuskuva. Sen jälkeen otetaan vielä muutama haastattelu. Katsotaan, saadaanko Suoniemen Tuukka vielä antamaan lopullisia kommentteja. Kyllä KV on tätä odottanut, tätä mestaruutta. Ja näkee, että vanhatkin miehet jaksaa juhlia kaikesta huolimatta. Tuukka Suoniemi. Siellä se nyt killuu. Kyllä voi sanoa, että tänään uitiin kissaa ja koiraa ja Taponen oli aivan uskomaton, mutta kyllä, niin kun, kyllä tänään puolustettiin, että jokainen äijä söi kiekkoja ja heittäytyi ja esti ja aivan loistava. Ja alussa oltiin riittävän rohkeita, hyökättiin. Oli suunnitelma, että alussa mennään täysillä ylös ja tehdään upporikasta ja rutiköyhää ja sitten puolustetaan ja se piti. Joo, se näkyy myös tuonne katsomoon, että kyllä uhrautuvaa peliä oli KV:ltä. Kyllä, ja ihan käsittämätön niin kuin kasvu. Paljon jätkiä kuitenkin, vaikka meillä on kokenut joukkue, niin jotka ei ole paljon pelannut. Tosi vaikea puolustaa kuitenkin niin kuin taitotasoltaansa Suomen kovinta jengiä vastaan. Niin meillä niin kuin nyt ne äijät tässä ihan näissä ratkaisupeleissä, niin tilanne pakotti pelaa hyvin. Aivan loistavia kasvutarinoita nuorilla jätkillä tuossa. Näin on. Mites KV juhli? Tässä on eka bussimatka Tampereelle ja mitä sitten? Miten siltä etenee? No meillä oli sellainen Henrikssonin teemottamana, että lähdettiin tähän peliin, että 1,5 tuntia hommia ja viikkojuhlia. Siinä on hyvä plääni. Ei muuta kuin onneksi olkoon. Kiitoksia. Tämä tässä. Leijonat Live kiittää. Lapinlahti hiljenee ja rullakiekkokausi taas ensi vuonna. Kiitoksia.